Sille Ossille pitäisi kyllä tehdä jotain. Sehän yritti suorastaan ryöstää Telansin kassa. No Siljan parasta mä tässä ajattelin. Me lähdetään Taalasmaiden kanssa Teneriffalle. Niin on, ja nyt siellä on vielä murhaajiakin. Koko ajan saa pelätä perheensä puolesta. Asialle on tehtävä jotain, ja jos Ossi ei tee, niin silloin roskasakin tehtävä itse. Aivan. Se on tärkeää, että jokainen kantaa vastuuta omasta lähiympäristöstään. Vai mitä mieltä sä oot, Aleksi? Sofia on mun tytär ja mä toivoisin, että sä et kritisois mun ratkaisua. Niin, meillä on oikeus puolustaa perheitämme, jos laki ei siihen kykene. Eiköhän tämä Lasse Sievinen löydä sellaisen siivousalan ammattilaisen, joka jaksaa hinkata sen kallisarvosta hissiä. Avaa! Ovi auki! Iltoja. Me ei muuta kuin peremmällä. Hei. Me ollaan tässä vähän keskusteltu ja tultu siihen tulokseen, että olisi paras, että sä muuttaisit täältä pois. Ai ketkä te ootte keskustellut? Sinähän et mua määrää. Eikä mä nyt muuta mihinkään omasta kodistani. Et sä nyt tajua, että Sofia on mun tytär ja mä tappanut edellisen asukkaan. Ai olen vai, tosi ikävää. Mutta siitä huolimatta mä en aio muuttaa yhtään mihinkään. Mutta te hyvät herrat sen sijaan saatte poistua, olkaa niin hyvät. Nyt sä pakkaat sun kamasia heti. Ossi! Vastaa seurauksista. Tapaa sun! Näpit irti, Juntti. Kyllä sun kaltaisille on ennenkin lääkkeet löytynyt. särkeeks päätä.